Päivitään Electrowayn CCS SADEMO-adapteri. Ensiksi kytketään irtopankki USB-C-kaapelin, sitten mukana tulevaan USB-adapteriin kytketään USB-C. Sen jälkeen kytketään muistitikku, jossa juurihakemistossa on pin.pin tiedosto. Sen jälkeen avataan USB-C adapterista ja kytketään se kiinni. Noin. Valo syttyy. Sitten se alkaa vilkkumaan 5 sekuntia sekunnin välein, jonka jälkeen se alkaa lyhyesti vilkkumaan, joka tarkoittaa, että päivitys on suoritettu. Tämän jälkeen voidaan irrottaa USB-C-liitin adapterista. Päivitys on valmis.